Hei! Mä oon Eetu. Hei, mun olisi tarkoitus tehdä tässä videossa temppuja. Hei, mun olisi tarkoitus nyt mennä tekemään ne temput. Heido! Tossa oli eka temppu. Hei, nyt mä. Tossa oli toinen temppu. Tossa oli kolmas temppu. Tossa oli yksi hyppy. Tossa oli toinen hyppy. Tuo temppu meni väärin. Toikin meni väärin. Vihdoinkin se meni oikein. Moi, mä oon Jenny ja mun nimi on... mun nimi oli se Jenny ja sitten mä oon Eetun kaveri. Mä tuun nyt tekemään Eetun temppuja lähemmän. Mä teen tässä videossa nyt ekana kääntypyörän. Mä teen nyt upeateika. Tässä videossa mä teen takaperin upeateika. Oi! Toi oli ihan face. Onnistuitpa sen nyt. Toi ei nyt onnistunut, mä en tee sitä. Moi, tässä oli meidän temput. Moikka!